Hämäsin vaan. Tosta, tuo. No. Tää on hyvä reikki. Niin, mikä jättää. Onhan se hyvä reikki. Kymppireikä. Olisiko se sen äiti, edellisen äiti? Kohden kalahan se. Vielä läksi. No. Ja vittis väkisin tunkee tonne. Siinä on nätisti suu pielessä kiinni. Otetaan nyt mitalle kuitenkin. Ei tai ihan ei oo. Ei se seiska. Oota. Siinä. 98. Siinä on haukipolku.